Oikein hyvää päivää kaikille. Se on Matias täällä. Tällä kertaa uuden videon parissa ja ei ole taaskaan tullut 2 viikkoa videoa. Ja nyt yleensä mulla on aina joku selitys tähän, mutta nyt mä kerron teille. Mä en oo vaan yksinkertaisesti jaksanut. Mulla ei ollut motivaatiota. Ja nyt mä sitten mietin, että no, kai se nyt on pakko tehdä vähän videota tälle kanavalle. Ja nyt luetaan kommentteja videon parissa. Lähdetään lukemaan näitä kommentteja. Oi Matias, olet niin kasvanut. Muistan olleesi vielä pieni esimerkki siinä pissaa musiikkivideollasi. Voi kun ajat kuluvat nopeasti. Kyllä se on haikeeta, kun koko ajan kasvan isommaksi. No, ei vaan, mutta kiitos. Oot paska. Kunnioita mutsia, sä tee pentu ite aamupalas, kun et muutenkaan tee mitään. Siis tätä mä voisin vähän avatakin tässä videossa. Äiti on tehnyt mulle aina aamupalan. Ja sit se on vaan vähän jäänyt, mut kyllä mä osaan tehdä itse aamupalankin. Ja sitten se läppä, mitä me heitettiin, niin se oli niinku läppää, missä äitikin oli mukana. Että ihmiset vähän käsitti tänne ehkä väärin. Koska teet uuden musaa? Koska teen uutta musaa? Se nyt on vähän silleen, että mä en oikeastaan itse tiedä, mutta kyllä uutta musaa on tulossa, että kyllä sit tulee vielä jossain vaiheessa. Oot sulonen, jatka samaa mallia. Stiina, kiitos tosi paljon. Sitten täällä joku äiti tullut kommentoimaan, yrittääks Stiina iskee. Mut ehkä hän vaan katsoo mun videot. Ehkä niinku tälleen. Olin syönyt jotain pilattunutta ja mietin, on pakko oksentaa. No, sitten löysin tämän kanavan ja sen jälkeen painoin play, niin johan laatta lens. Siis, niinku, kyllä se on kiva, että musta on apua niinku ihmisten näihin laattausongelmiin. Että siis syö jotain pahaa, niin menee kattoo Matias Officialin videota, niin kyllä laatta lentää. Mut siis se on oikeasti hyvä, että sä sait sen pahan olon pois. Että toivottavasti sulla on nyt paljon parempi olla. Milloin lopetat YouTubettamisen? Mä oon jo pitkään, mun on pitänyt kertoa teille tää juttu, että tää tulee varmasti jollekin teistä järkytyksenä ja jollekin ilouutisena. Ja tää ei ole ollut mulle yhtään helppo päätös. Ja tää on aika vaikea asia mulle, mutta mä en lopeta. En tiedä, lopetanko koskaan. Vitu Matias, puhu vaan omasta puolestas kukkakeppi. Viljami Pakkaleen. Saanko kysyä, että nyt mistä toi tuli? Tosiaan tää oli tämmönen video tällä kertaa ja jos piditte tästä videosta muistakaa painaa tykkänappulaa, jos ette pitäneet painakaa ei tykkää. Ja meikäläisen nimi oli Matias ja me nähdään sitten ensi videon parissa. Se on siihen asti, moikka! Ja muistakaa käydä kattoo mun somen.